Action! Joo, täältä näin. Miten kuinka meillä on? No sieltä voi loppua huone kesken. En kyllä uskoisi täällä sitä hotellista. Niin surkealta vaikuttaa. Ihan hyvä tää on. Hei, täytyy lopettaa, tulee asiakkaita. Pusi. Hyvää päivää. Moi. Mitä saisi olla? 2 vuotta, 2 hengen. Millä nimellä? Orakkolla. Joo. Tulee pankki vai pankilla? Joo. Voitte painella tohon. Joo. Ja sitten tässä on huoneenne kortti. Mitä? Että pitäisikö täytellä jotain papereita? No teidän huoneessanne. Okei. Te voitte tuoda ne sitten kun tuotte tänne. Tossa on ne huoneen avaimet. Okei. Ei tullut muuta vai? Ei. Joo. Paitsi että saadaanko me lainata tuota pihaa tänä illalla. Monen aikaa. No 6–12. Palvelusta toivotaan olevan hyötyä paitsi matkailijoille, myös sukutuksijoille. Joo. Okei. Täällä on sitten hedelmäviikko. Että Saako tästä hedelmää? saa. Tuu mennä. Onkohan nää pestä? Mä en nauti. Palvelun tarjoamat koordinoidit auttavat uudistuksessa ja vanhat arvokartat voi jatkossa jättää kotiin. Tuossa on teidän kortit. Ne saa sinne, niin mä menen. Ainakin me ollaan kertaa 7. Okei. Halo? Taxi. Ei. Se on varattu. Mä soitan vaikka Sandralle. Moi. Niin tuu vaikka tonne Linnakadulle, niin meillä on sulle yllätys. En mä voi kertoa sitä. No sä näet sen sit kun sä tuut. Okei, Linnakadulle sitten vaikka 4. Moikka. No niin, mennään nyt säkittää se Sandra. Säkittää? Niin, kato. Ylläri. Tänne. Se tulee Linnakadulle. Linna? Niin. Ai niin joo. Mitäs se? Mikä se yllätys on? No sä näet sen kohta. Okei. Se on aika hyvä yllätys. Niin.
Mitä sä teet huomenna? Mitä sä teet huomenna? En mitään. Okei, hyvä.